Venäjän hyökkäyssota Ukrainaan on kestänyt jo yli vuoden, eikä loppua näy. Jääkiekkovaikuttaja ja poliitikko Kalervo Kummola katsoo, että urheilun ja politiikan erottaminen toisistaan on täysin utopistista. Kansainvälinen jääkiekkoliitto linjasi vastikään, että venäläisillä urheilijoilla ei ole mitään pääsyä kansainvälisiin turnauksiin tänä eikä ensi vuonnakaan. Kalervo Kummola, mitä arvioit, onko tulevaisuudessa venäläisurheilijoilla jonkinlaisia edellytyksiä palata jääkiekon pariin? Totta kai, jos sota ohi ja muuta, niin silloin varmasti palaavat. Mutta nyt tämänhetkinen linjaus mun mielestä on ihan oikein, ja niin kauan kun sota jatkuu, niin ne pitää ulkona. Se on valitettava näiden urheilijoiden kannalta ja monen hyvän ystävän kannalta siellä, mutta jääkiekko on esimerkiksi niin kovasti kytkeytynyt herra Putiniin ja muuta, että ei siinä oikein muita mahdollisuuksia. Eli tiukka linja pitää olla tässä? Tiukka linja, ja sitten mä oon sanonut yksilöurheilusta, että mun mielestä ne voitaisiin hyväksyä esimerkiksi olympiakisoihin sellaiset urheilijat, jotka tuomitsee tämän sodan. Se on tietysti äärettömän vaikea tilanne sille yksilölle, mutta silloin pallo olisi heille. Miten he käytännössä osoittaisivat sen, että he tuomitsevat tämän sodan? No, se voisi olla esimerkiksi allekirjoitus. Se samalla tarkoittaisi goodbye kotimaalleen, että se on tietysti hankala. Mutta tätä mä oon ehdottanut, ja tätä on sen jälkeen eräät muutkin ehdottaneet. Että katsotaan nyt sitten, miten tämä esimerkiksi Pariisin olympiakisojen suhteen menee. Kyllä, tämä jää vielä nähtäväksi. Olympiakisoihin on aikaa. No, muutama vuosi sitten olit itse etukenossa arvostelemassa Valko-Venäjän ihmisoikeustilannetta ja vaatimassa, että jääkiekon MM-kisat siirretään pois Valko-Venäjältä. No, tuolloin ei hirveästi vielä saanut vastakaikua tähän, mutta nyt sen jälkeen on tapahtunut paljon Venäjälläkin. Minkälainen henkilökohtainen järkytys tämä Venäjän hyökkäyssota Ukrainaan oli, ja miten olet itse joutunut tarkistamaan käsityksiäsi myös Venäjästä? No, ensinnäkin, jos mennään tähän Valko-Venäjään, niin nämä siirrettiin ne kisat pois sieltä. Kyllä. Et kyllä se vietiin loppuun asti se prosessi silloin. Ja mitä sitten Venäjän suhteen, niin tietysti siellä oli paljon hyviä ystäviä. Mä pidän vähän semmoisena jälkiviisaana ja tekopyhänä näitä keskusteluja, esimerkiksi mitä on Hartwall Areenan suhteen. Ja esimerkiksi Jari Kurri aika paljon saanut sanotaan, siipeensä näissä lehdistöjutuissa ja muita, että niin kyllähän tänään esimerkiksi istui yhdessä pöydässä, jossa todettiin, että kaikkihan silloin oli länsimaat menossa Venäjälle, ja jopa vielä Krimin valloituksen jälkeen monet pyrkivät sinne ja halusivat tietysti hyödyntää sitä Venäjän talouden kautta omaa talouttaan ja muuta, ja nyt sitten Suomi on tässäkin eturivissä, tietysti suomalaiset yhtiöt on aika useimmat lähteneet sieltä, mutta esimerkiksi saksalaiset yhtiöt suurin osa jatkaa Venäjällä ja muuta, että tämmöinen tekopyhys voitaisiin unohtaa, mutta sotahan on täysin tuomittava ja siitä kärsii nyt koko Venäjän kansa, niin kauan kuin tämä yksi herra siellä sotii Ukrainassa. Ja se väistämättä vaikuttaa myös urheiluun ja jääkiekkoon. Totta kai se vaikuttaa, ja niin kuin tuossa äsken todettiin, niin he ovat ulkona, ja tietysti NHL:ssä pelaa venäläisiä pelaajia. Siellä on vähän eri säännöt, mutta niin ovat kansainvälisestä toiminnasta ulkona, ja toivottavasti niin kauan kuin sota loppuu. Ja sitten sodan jälkeen tulee vielä tämä Ukrainan uudelleenrakentaminen, että miten se hoidetaan kansainvälisesti ja muuta. Tuossa pari vuotta sitten sanoit Verkkouutisten haastattelussa, että urheilun ja politiikan erottaminen toisistaan on täysin utopistista. Jos ajatellaan nyt, mitä tässä on parin vuoden aikana tapahtunut, niin onko se jossain määrin vieläkin utopistisempaa? No, on monessa mielessä, ja mun mielestä se on niin ihan lapsellista, että tämä kansainvälisen olympiakomitean puheenjohtaja herra Thomas Bach edelleen antaa tämmöistä mantraa pyörittää, että urheilu ja politiikka pitäisi erottaa toisista.
se on mahdoton asia ja pikkuhiljaa pitäisi niin kuin kovempienkin urheiluihmisten niin kuin tajuta, että sitä ei voida urheilua viedä ilman politiikkaa. Ja politiikassa sitten toistapäin tietysti se urheiluosuus on pienempi, mutta kyllä ne käsi kädessä käy. Ajatellaan vaikka pelkästään valtio antaa rahat liikuntaan, kaikki urheilupaikkarakentaminen ja muuta, ne on kaikki poliittisten päätösten takana. Niin, kansainvälinen olympiakomiteahan linjasi, että tai suositteli, että lajiliitot voisivat hyväksyä venäläisiä urheilijoita mahdollisesti ilman tällaisia niin kuin kansallistunnuksia, mutta olet varmaan tyytyväinen, että kansainvälinen jääkiekkoliitto päätti toisin. No joo, ja joukkueurheilussa on selvempää. Siellä on joitakin liittoja, esimerkiksi tenniksessä venäläiset urheilijat osallistuvat. Sitten nyrkkeily on ihan oma tarinansa, koska siellä on venäläinen puheenjohtaja ja muuta. Kyllähän tämä linja on niin kaiken kaikkiaan aika hyvin pitänyt. Hmm. No mennään sitten politiikkaan. Äsken puhuttiin urheilusta. Olet todennäköisesti nousemassa Tampereen seuraavaksi pormestariksi, nyt kun nykyinen pormestari Anna-Kaisa Ikonen on siirtymässä eduskuntaan. Mikä tässä tehtävässä itseäsi kiinnostaa ja mihin tarttuisit ensisijaisesti siinä? No en mä tässä lähde julistamaan mitään ohjelmia ja muita, niin mua kiinnostaa tietysti yhteiskunnalliset asiat ja ihmisten asioiden hoitaminen. Mä oon siinä ollut niin kauan. Olin kyllä välillä jo pois, mutta sitten eksyin sinne uudestaan. Ja mulla menee nyt 2-3 päivää viikossa politiikkaa, niin mä ajattelin, että voin mä ne 5 päivääkin viikossa sitten sitä tehdä. Että katsotaan nyt sitten. Niin, olisiko jotain erityistä, mitä no, päällimmäisenä se mielessä? Ainakin jo sanotaan, että ensi vuonna 2024 tulee ole aika vaikeaa monelle kunnalle ja muuta. Et sen mä voin taata, että ensimmäisenä ei ainakaan eikä ole lainkaan, niin tulla, että ennen kaikkea pitää huolta niistä, jotka eivät pysty itse pitämään itsestään huolta, eli lapset ja nuoret, eli koulutus, sieltä ei säästetä. Ja sitten tietysti ikäihmisten perushoito ja tällainen siirtyy sinne hyvinvointialueelle, mutta kuitenkin siinä on paljon yhdyspintaa. Meidän pitää yhteiskunnan pitää todella huolta heistä, jotka ovat heikoimmillaan. Että kyllähän niin kuin aikuiset ihmiset aina pärjää, mutta ja se huolehtiminen lapsista ja koulutuksesta on ihan sama kuin laittaa rahaa pankkiin. Että siinä on meidän tulevaisuus ja kaikki muu on sitten vähempiarvoista. Niin, toimit siellä Tampereen kaupunginvaltuustossa ja olet seurannut näitä asioita läheltä. Olet ollut aiemmin myös kansanedustajana ja valtakunnan politiikassakin tapahtuu. Vaalit on juuri takana ja kokoomus nousi suurimmaksi puolueeksi. Onko itselläsi näkemystä, pitäisikö kokoomuksen pyrkiä rakentamaan hallitusta SDP:n vai perussuomalaisten kanssa? Tuohon asian, että ottaa kantaa. Mä jätän sen Petteri Orpon hommiksi kokonaan. Tietysti molemmissa vaihtoehdoissa on hyvät ja huonot puolet. Kiitos haastattelusta, Kalervo Kummala. Kiitos.